Moro moro, Lepa täällä taas pelaamassa Portal of Doom, Undead Rising ja Doublettimella. Ollaan todella fanssyjä tänään. Vuosi 2177, olet yksityisetsivä jossain perseessä ja aina etsimässä töitä. Sen jälkeen, kun saat joku distress-kaalin, eli joku hätäpuhelujutun lähellä olevassa avaruusasemasta. Aha, ja sit sä päätit mennä tutkimaan sitä. Selvää. Kuulostaa aivan täydelliseltä. Joo, tää on vähän... Mitä täällä on tapahtunut? Mitäkään jos mä sua painan? Ei mitään. Joo. Hui saatana. Mä en tiedä oikeastaan minkälaiset grafiikat yleensä peleissä, tablettimilla ja näillä on, mutta tää näyttää ihan nätiltä. Tää on ihan semi-hienolta. Ei sitäkään tiedä. Okei, selvä. Okei. Ja mä en oo kauhean hyvä käyttää tablettia. No, hei. Avaako se ove? Millä tää avaa ove? Tossa on kädenkuva, selvä. Nothing happens. Elikkä mitään ei tapahtunut. Mitäs main halssit? Oi, main halsseihin pääsin. Mitähän vittuu siellä? Aha, jääkö se jumiin vai? Okei. Ihan vaikuttaa ihan mukavalta peliltä. Joo, on ihana näkymä kyllä. Olen täysin samaa mieltä. Tosta mä tulin. Joo, tätä on vähän hankala, kun en mä oo tottunut pelaa niinku tablettimella tai millään tällaisella kauheasti. Jalka. Onks toi käsi vai jalka? Käsi. Mä luulin, että se on jalka. Ui vittu. Poispäin, poispäin. Okei. Hui saakeli oikeesti. Näköjään tässä. Tää tota ei oo kauhean niinku... Niinku järkevää. Mä en tykkää siitä, että ampumisnappi on tuolla alhaalla, missä mun ammukset ja noin näkyy. Ja tälleen näin, mutta muuten tää vaikuttaa ihan jännältä peliltä. Vaatii totuttelemista, mä... Onks se vittu tosissas, nyt niitä on kaksi. Eihän mä vittu osu siihen, perkele. No, mikä vittu sä oot? Hui saatana, sä oot friikin näköinen. Oh fuck, mun kaikki ammukset on kohta mennyt. Joo, mä en oo kauhean hyvä varmaan tässä pelissä. Oho, sori, mun käsi näkyy koko aika välillä. Ai, aukesko tää? Aukes. Okei, missäs mä nyt meen? Mä toivon todella, että kuulette nuo äänet samalla lailla kuin minäkin, ettei mun tarvitse tehdä mitään erikoisjuttuja tässä. Mitä? Mikä ääni se oli? Ui vittu! Ei saa. Kuoliks sä vai etkö? Ai sä kuolit.
Okei. Joo, sori, että tosiaan tosta webcamin liikkumisesta koko aika. Tai ei se on webcami, vaan se on niinku nothing happens, selvä. Vaan se on toi no etukamera tässä tabletissa. Ja joutuu pelaa sivuttain, niin sitä on vähän vaikea kohdistaa oikeaan paikkaan, juno. Voi vitun. Älä kävele sitä päin, perkele. Ei mulla ole kauheasti panoksia käytettäviä teihin. Juokse karkuun. Noi. No onneksi ei nyt vie niin paljon. Tiedätkö, mikä tekisi tästä pelistä paljon pelottavamman ajatukselta? Se, että niinku sulla voisi loppua noin. Et sulta voisi loppua noin et sulla on niinku lipassysteemi eikä panossysteemi tossa aseissas. Oi, mitä vittua? Osaako se kuolla vittu ikinä? Hei, come on. Ja nyt se on jumissa niinku ove. Mä arvasin, että noista vitun ruumiista ei ole mitään muuta kuin haittaa. Sun olisi pitänyt tappaa ne ennen kuin. Vittu mun kanssa. Mikä tässä on varageneraattori? Hei, joku, voitte sitten kertoa, mikä on varageneraattori, please? Please, kertokaa mulle. Voi vitun. Herra jestas ihan. Oi, oi vittu, kaasumaski jätkii. Eiks teillä pitäis olla joku suojaus tollast vastaan? Aika ladata tää ase. Oi vitsi, tossa on helttiä, mut kun en mä helttiä niin paljon tarvii, mä tarvii ammuksia. Mut otetaan heltit nyt täyteen tästä samalla. Okei, mä en tiedä saiks mä helttiä. En saanut helttiä, se oli tyhjä paskiainen. Se oli ihan vittu. Vittu ihan oikeesti, kun tää kädenkaan on niin vaikea yrittää nyt. Vittu, siellä on ammuksia. Kimi, kimi, kimi. Jes, mulla on taas ammuksia. Tää on niinku erittäin puuduttavaa kääntää tätä tablettia koko aika. Se niinku yrittää pitää mahdollisimman hyvänä ton. Ja syy minkä takia mä en käytä tätä juoksemista, niin on sen takia, koska se on vähän niinku perseessä. Anteeksi. Mikä se oli? Mikä aukesi? Se on vaan tää oma ovi. Okei, uskaltaako tohon koskee? Backup-generaattori on online. Ei, mä en luota suun paskiainen. Ante, voi vitu hämähäkkiä, mä oon jumissa. What? Okei. Mä oon ihan valmis sun kanssa. Ihan kohta. Vitun tabletti. Mä en luota tähän paskiaiseen. Hei! Kuka tilas pizzan? Siihen jäi naama. Naamavärkillä varustettu. Ei kun ei toi pizza, hups. Tuo lautanen, missä on vaan pää. Ei vittu, mä oon kyllä niin paska kommentaattori, kun mä en edes tajua tällaisia asioita. Hetkonen, pystyykö ton kraterin rikkomaan? Ei.
No, se oli vähän ammusten veistaamista, mutta ei se mitään. Ai nyt voit tutkia lopun. Ai niin, täällä mä kävin jo. Hyvä. Hyvä, hyvä. Ui, mitä vittua? Mikä vittu sä oot? Mene perseeseen siitä. Meni vähän liikaa ammuksi tuohon, mutta ei se mitään. Hui vittu, ensimmäinen asia, joka oikein vähän säikäyttikin. Ai ai ai, kun en oo geneerisestä hämähäkittä, no ei niissä ole niinku mitään. Ei niinku mitään oo. Joo. Hetkonen, mä en luota noihinkaan enää. En luota suhu. Jos sä pysyt maassa, niin mä oon ihan tyytyväinen sun, ymmärsiksä? Hyvä. Saatana mulkvistit. Ei vittu, lisää jotain paskiaisia. No siihen mä sen ta... Ton animaatio on niin vitun tyhmää. No tää on ihan... Tää on itse asiassa ihan mukava peli ottaa huomioon, että tää on vaan tabletilla ja tälleen näin niinku, että tota... En mä tiedä, onks tietysti tää varmaan puhelimillekin saa, mut siis... Kyllä mä sanoin, että tälläsi, niin jos sä tabletilla haluat, tai jos sä haluat pelaa tällaisia lukossa. Niin, että jos sä haluat tota pelaa tällaisia pelejä, niin kyllä mä suosittelen mieluummin just jollain tabletilla pelaamisella kuin jollain puhelimella. Tabletti on sentään vähän käytännöllisempi näihin. Tuolla on paljon isompi ruutu ja tälleen. Voi vittu, mä en tainnut lukea mitä se sanoo. Ei saakeli. Ei, mä kuolin. Voi perse, mä oon kyllä yksi taneeli. Koska mä en osaa käyttää tätä kunnolla. Ihan oikeesti. Persetti ihan oikeesti tonkin. Hei, toi on reilu. Se käyttää suojana tota kratee. Ei jumalauta, mikä mulkku. Noin, persetti. Noin se tehdään, hei. Aika ladata. 28% helttiä. Ihan hyvinhän tässä... Oh! Vittu! Hei, saa aiheuttaa sydänkohtauksia mulle. Hei, come on. Come on. Mitä vittua? Tähtää sitä päin läski. Mä en osaa. Mä en osaa. Okei, nyt vittu rauhallisesti vaan. Ei nyt ihan tolleen oo, mutta käyhän to... Oh! Lataa läski, lataa! Vittu. Ja sit tossa on toi mulkvisti vielä. Perkele. Noin. Kohta tulee se juokseva paskiainen. Jep. Joo. Tuntuu, että mulla ei ole kaulaa, kun mä oon näin koko aikaa. Mikä vittu? Mitä helvetti, mistä sinä tulit? Oi vittu, onks tässä jotain save-systeemiä tai jotain, please?
Ui vittu. Kiitos. Mä sanoin, että mä luotan noihin kaasumaskijätkiin. Ei jumalautaa. Ei, mulla on 11 kutia enää, mä oon niin kuollut. Hei, mistä? Mulla ei olisi vaihtaa asetta. No mistä helvetistä sä yrität ampua mua? Mä kuulen luoteen, mut mä en näe. Ai siinä. Joo, no mulle riitti tähän kohtaan näin, niin tota, mäpä katon nopeasti. Restart, no en. Joo, niin tota, tää saa jäädä tähän näin. Nää sitten taas, kun mä teen seuraavan joskus. Heh heh heh. Moro!